No niin, morjesta taas kaikille, se olis MQ täällä ja jatketaan Pokemon Crystal Wedlocken läpipeluuta jälleen kerran eteenpäin. Viime jaksossa me hoidettiin Goldenrod City puhtaaksi rakettiryhmästä, pelastettiin radiotorni syöpäläisiltä ja joo, jännästi sanottu, tiedän. Ja hoidettiin tosiaan Tuubakin, saatiin paljon experienceä, nyt JMA on 43-levelinen ja aika OP näihin muihin verrattuna, mutta tosiaan meidän ainoa valttikortti, jos me meinataan kunnialla selvitä tästä pelailusta läpi. Nyt pitää keskeyttää. Jaa, se on ikävää, kun keskeytetään heti alkuun, mut joo. Eli kyllä mä pyrin kehittämään näitä muitakin, mutta pääasia on nyt, että Gemma pysyy elossa, koska muuten tää on suoraan sanottuna ohi tää. Tai aika lailla se on kyllä merkki game overille. Opetetaan muuten tää Whirlpool P-tulle, koska me tullaan vielä tarvitsemaan sitä tässä jaksossa, jos me tehdään niin kuin mä ajattelen. Ja siis tosiaan niin kävi nyt silleen aika ikävästi oikeastaan. Että no mä voisin kohta puhua siitä. Mun selostus ei on nyt niinku yhtä innokas kuin se muuten olisi. Kun selostan tässä. Ja mä enäs mun ajatukset ei pysy kasassa. Mutta luetaan nyt joka tää. Eli tärkeä hetki on kuittanut. Minä pyydän sinua lähtemään. Mutta sinulla on Clear Bell, eli selvä kello, eiku siis, no puhdas kello tai jotain. Se on Sublime, Sublima, päivän subissa on limaa, eikö mitä? Mitä sabueita nyt ruveta tässä mainostamaan. En ole koskaan kuullut niin kaunista ääntä ennen. Kulkuset kilisevät ja minunkin kulkuseni kilisevät nyt sen tahtiin, joten pääset minusta ohi. Okei, ja mä en halua tietää enempää. Pelottava juttu. Ja tässä tosiaan tulee joku väijytys heti vastaan. Että tämä en muistanut, että tässä olisi, mutta Goldissa ja Silverissä pääs vissiin suoraan kävelemään tuota Tintoveria kohti. Eli onkohan mä väärässä? Olikohan Goldissa ja Silverissäkin tää kohta? Muistaakseni ei, että Crystalissa tää on vissiin sitten. Tai tää on niinku joku lisä tähän Crystaliin, kai. Mut niin siis se juttu niin tapahtuu. Ja se alkaa huoliko ei mitään silleen niinku kauheeta liittyen tähän vaan, että mä kuvasin puoli tuntia, mä kuvasin sen, kun mä hoidin Clairin itse asiassa äskettäin, ja sitten tapahtui semmonen renderivirhe mun Camtasia Studiossa. Ja mä tiedän kyllä, mikä se syy siihen oli, se on vähän mutkikasta selittää, ja se oli vähän niinku semmoista turhaa paskaa, semmoista mulkkumaisuutta taas Camtasialta. Hittu, toi äijä puhuu paljon, siis me nopeutettiin äsken jotain 5 sekuntia. Dialogia vaan tuli kuin Esterin perseestä. En tajua semmosia NPC:itä tässä pelissä, jotka jaksaa noin paljon höpöttää, kun ei oikeastaan kiinnosta yhtään. Niin. Päästäisikö nyt menemään tästä eteenpäin? Että siis mä toisin sanoen niin uudestaan kuvaan tän. Ja kaikki meni siinä niin hyvin ja näin, mut sit tuli se renderfe ja se niinku vähän ärsyttää nyt suoraan sanoen. Hardcoldissa ja Soulsilverissä niin tää reitti oli muuta aika hieno tänne ja niinku toi Tintoverinkin katto oli. Niin tosi semmonen tunnelmallinen ja kaikkea, mutta tässä me ei päästäis siihen, vaan me ollaan oikeastaan vaan tässä alussa. Me ei päästä mistään ylös nyt, vaan me tapellaan oikeastaan Suikunen kanssa, joka nyt tulee tuolta keskeltä. Vasemmalta meni Raikou, oikealta meni Entei, ja nyt päästään Eusinen fetissin kimppuun, eli Suikuun, ja kuten H myös, niin tämä on genderless, eli me ei voida pyydystää sitä. Tai siis me voidaan pyydystää, mutta vähän turhaa, kun me ei pystytä käyttämään meidän tiimissä sitä Pokemonia. Mitä vittua sieltä tulee? Tekikö se niinku... Kuinka paljon damagea? Toi edes teki. 8. Naurettavaa, Suikuun. Sinun pitää pystyä parempaan. Jotain, mitä mä olin myöskin sanoa vähän tämän jakson alussa, mutta se jäi vähän sivuun, niin oli se, että mä tosiaan sanoin viime jakson lopussa, että HH oli hyvä lisä meidän tiimiin, mutta koska genderless, niin me ei pystytä käyttää sitä meidän tiimissä. Ja me ei pystytä pitää sitä edes meidän partissa, koska jos meidän kaikki muut Pokemonit kuolis ja sitä jäisi vaan jäljelle se HH ja näin, niin me jouduttaisiin tappelemaan sen kanssa, mikä on tavallaan laitonta. Niin mä en edes oo latannut vielä tai edes editoinut sitä osa 20 YouTubeen, niin älkää pätäkö siellä kommenteissa, koska mä aika varmaan, että joku kuitenkin kommentoi siihen osa numero 20 loppuosaan, että MQ sanoi tossa lopussa silleen, että toi HH on genderless. Eikö siis, että toi HH on hyvä lisä tiimiin, mutta mäpä sanon nyt sulle, että se on genderless, niin älkääs väittäkö, että mä niinkun jonkun kommentoijan takia vasta älysin ton
juttu. Tää on itse sen älysin, mut joo. Eu sinne, mahtavaa, mahtavaa, aivan mahtavaa, ja päräpäräpää. Koskaan nähnyt noin hienoa tappelua, mitä vittua. Se ei ole mikään merkillinen tappelu ollutkaan. Later MK, toivottavasti en näe sinua enää koskaan. No ei, ei toi Eusine nyt niin paha oo. Jos me taas puhuu näittenkaan, niin ne puhuis vähän tästä Ekrutaxitin menneisyydestä, että tässä oli kaksi tornia, Tintover ja Brastover. Ja mä en nyt niistä sen enempää oikeastaan tiedä. Jotain, mitä tapahtui 700 vuotta sitten, oli kai, että noin Enteisuikunen ja Raikou ilmestyi, vai oliko se Hoh, joka ilmestyi silloin, niin sitten kolme koiraa niiden perään. Mä en sanoisi, että mua ei kiinnostais se historia, koska onhan se nyt ihan kiintoisaa tietää. Ja mä oon joskus varmaan aikaisemminkin kuullut sen, mutta mä en nyt ulkoota muista noita asioita. Niin siis mä nyt vaan jäänyt sen takia puhun niitten kanssa, koska no tosiaan tapahtui toi vitun renderfeilet. Sinänsä mua kyllä kiinnostaakin vähän toi historia. Et jos te tiedätte jotain Ekrutaxitin historiasta, niin kertokaa vaan, että siis eihän se nyt sen kummosempaa varmaan oo, kun että oli kaksi tornia, yksi tuhottiin, Hoh syntyi ja sit kolme hauvelia, eli Raikou, Entei ja Suikunen, niin hyppäsestä tai maan rauhasta. No okei, se nyt ihan noin mennyt, mutta niin, mennään tänne Blackthorn City 10, luetaan perinteisesti tää kyltti ennen sinne menemistä. Leader Claire, the blessed user of Dragon Pokemon. Eli ihan siunattu nainen on ja hän odottaa sinua, MK. Sait kyllä hyvän ei mitä vittu. Mä en oikeastaan ymmärrä, että mitä monet ihmiset näkee Clairissa, koska mä oon aina ajatellut Clairea silleen hyvänä treenerinä ja pahana gymleaderinä, koska no toi Kingdra on kyllä aika kova vastus. Toivottavasti ei nytkään hankalaksi. Ei kyllä viime kuvausessa käynyt yhtään hankalaksi toi Kingdra mulle, mutta se oli oikeastaan vaan sen takia, että se ei hyökännyt meidän kimppuun siinä. No saa nähdä miten nytkään. Toivottavasti en joudu rageemaan sen verran, että joku kuolee tai vastaavaa, koska jos niin vituttavaa, kun onnistui niin mallikkaasti siinä viime kuvaussessiossa, anteeksi, joka ei näe päivän valoa, koska render faili. Mitä vittua? Osutaanko me nyt tohon joskus? Toi smokescreen on muuten ihan vitun ärsyttävä isku. Niin siis, mihin mä nyt jäin? Mä puhuin Clairista jotain. Niin siis tosiaan, niin mä oon aina ajatellut Clairia hyvänä salijohtajana ja vaarallisena vastustajana, mutta internetissä on ihan ihmeellisiä sellaisia vähän niinku perversseja kuvia Clairista ja silleen, että Claire olisi tosi kaunis ja kaikkea, niin okei, siis onhan aika monenkin Pokemon hahmon tai niinku naishahmon kohdalla tollasia kuvia, esimerkiksi Dawn Mist ja Flannery ja tällaista, et mä en aio ehkä puhu sit sen enempää, koska se olisi vähän en mä nyt tiedä, mitä se olisi. Se olisi vähän, että mitä. Jaa. Mut siis, niin pointti kuitenkin on, että itse en oo mikään Clairin sinänsä suurin fani, että en mä näe mitään niin mahtavaa hänessä. Hyvä treeneri on ja that's it. Että ei siitä sen enempää sitten räksyttämään ja palvomaan Clairia. Hoidellas sinutkin pois tieltä, kulkuset kilisevät niin perkeleesti Dragonairin perseessä. No niin noin. Heitetään superpotionit. J. Emman niskaan, joku siis pitää. Ihan suuhun nää menee. Nää potionit. Tuli oikeastaan semmonen random lätkäjuttu mieleen. Mä en tiedä kuinka monia teistä kiinnostaa lätkä, mutta mä kerron kuitenkin tämän jutun. Ei siis tosiaan NHL:ssä eli National Hockey Leagueissä kävi semmonen juttu, kun katoin oikeastaan yöllä joskus 3-2 aikaan semmoista peliä kuin Winnipeg Jets vastaan Chicago Blackhawks. Vai oliko se Dallas Stars? Mä en nyt tarkalleen muista. Mutta siinä kävi yhdelle puolustajalle silleen, sellaiselle puolustajalle nimeltään Adam Pardy, että hän niinku työnnettiin pleksistä läpi, tai pää työnnettiin pleksistä läpi. Sitten hän ei niinku pystynyt liikkumaan sit mihinkään. Ja joku fani sieltä katsomasta repi sen kypärän irti ja kaatui oluet niskaan. Se oli vaan jotain, millä niin niinku lollas niin kovaa, että mä en siis tosiaankaan tiedä, kuinka moni teistä seuraa lätkää, mutta tota ei kyllä kovin usein tapahdu. Se oli vaan jotain niin kultaista mun mielestä. Se on ihan vitun läppä. Suoraan sanoen. Mut joo, voitais oikeastaan heittää eliksiiri tälle Gemalle, että saadaan kaikki Earthquakeit ja Ice Punch täyteen. No niin. Tapahtuuko tästä muuten mitään? Jos puhutaan näille, tai eksamikoidaan, ne ei mitään. Ei noin vaan loiksen päätä, jotka lollaa meillä. Tuossa lollollollo, sinä häviät Clairelle, lollollollo. Minä olen Claire, ja olen ne seksikäs, ja olen
lohikäärmemestari, olen paras lohikäärmemestari. No et kyllä ole, Lance on sinua paljon parempi. Bitch! Pystyn pitämään omiani. Heiluttaa hiuksensa sivuun. Pokemonin liigan Elite Fouria vastaan. Haluatko vieläkin tapella kanssani vai pelkäätkö? No en kyllä pelkää, pälä noin. Jos en mä voinut ehkä jättää ton spiriten tohon näkyviin. Tai siis näkyyhän se vielä tässä kuitenkin, kun voitetaan Clary, että miltä Clary spiriten näyttää. Jotkut siis ei tosiaan, mä ymmärrän kyllä, että jotkut ei tykkää siitä, jos mä nopeutan liikaa ja skippaan dialogia ja tämmöstä, mutta kun mua ei niinku itseä kiinnosta, niin sitä tee vaan niin, että mä skippaan, vaikka se voisi joidenkin katsojien mielestä olla parempi, että en nopeuta niin paljon. Jotenkin tällaisessa tilanteessa, kun tosiaan se render-peli tapahtuu näin, ja mä en jauha siitä sen enempää oikeastaan. Ettei käy tällaista aina se vahinkoa, joka voi tarkoittaa vaikkapa kritikaalit. Voi vittu, Ice Beam. Okei. Nyt pitää olla varuillaan. Ettei käy semmoista vahinkoa tosiaan. Niin parallinellaan JMA mahdollisimman paljon. Eli mä heitän vielä yhden superpotionin, ja mä toivon, että ei tapahdu mitään freezea. Nyt mä en tiedä, onks meillä edes mitään ice... Eiku, onhan meillä niitä full healeja kuitenkin, niin... Ei sinänsä mitään probleemaa. Yhdestä Ice Punchista kuitenkin delaa noin. Hyvät meillä on Never Melt Ice iteminä. Voimistaa vähän jääiskuja. Kingdra tulee sieltä. Saatana. Jos iskee hyperbeamin, niin on parasta, että meillä on täydet HP:t. Entä sen takia mä heitän superpotionin, mutta saa vähän nähdä, että... No sieltä iskisi sitten surfi. Harmi, kun on tyttö, me voitais muuta käyttää Attractia, mutta ei se sinänsä mikään yllätyskään ole, että toi on tyttö, koska Claire on tyttö ja yleensä naispuolisilla siis, naisilla Pokemon-peleissä on tyttö Pokemon ja niin se on vaan yleensä mennyt, mitä mä oon huomannut. Nyt mä aion käyttää tätä ainoata Max Potionia, vaikka Hyperpotionia voisi oikeastaan käyttää, se on vähän epäarvokkaampi kuin toi Max Potion, mikä sana on epäarvokkaampi. Kuulostipa taas randomilta. Mä haluun freezin tolle, jos mahdollista. Koska viime kuvaussessiossa kävi just silleen, että sain freezin tolle Kingdralle ja sillä tavalla onnistuttiin hoitaa helposti se pois alta. No joo. Hyperpotionia vaan, ja mä yritän nyt tosi varovaisesti edetä tässä. Harmi kun... No voi vitun vittu. Hyperpotion ja tuli heti sieltä. Ja tulisipa se freeze, se olisi jotain niin parasta. Tuli semmosia onnenhuutoja viime kuvaussessiossa jo mitä. Mä en haluaisi puhua enää sit viime kuvaussessiossa, se alkaa vaan masentaa, kun se kävi niin hyvin ja sitten... Sitten... Kävi vähän huonommin, jos ei päässyt päivän valoon, eli siis renderöitynyt valmiiksi. Niin. Mut joo! Sinne hoitu Kingdra, vähän tiukempaa settiä tällä kertaa, 47 levelinen JM. Tarviiko meidän edes kehittää enää näitä muita Pokemonia, Rain Dance, ei tarvitse opettaa. Attractin päälle menis muuten, mutta mä näen kuitenkin Attractin vähän hyödyllisempänä. Eli tollainen on Clary Sprite, jos nyt joitakin kiinnosti. Minä hävisin. En voi uskoa sitä. Siis... Vittuu, täytyy olla joku virhe tai jotain kyseessä. Saat nyt 4 000 näitä pokedollareita ja... Mitä vittuu? En myönnä tätä. Hävisin ehkä, mutta olet silti ihan paska ja susta ei oo mihinkään ja et on valmis Pokemon liigaa. No onhan JM ainakin valmis siihen. Okei, okay, että eikö Pokeliigassa ollut korkein leveli jotain 50? Muistaakseni niin. Musta tuntuu, että mä ihan oikeesti vaan aion nyt kehittää pelkästään JMaa. Muuten mä tuulaan experience ja... Mä käytän sitä muihin. Siis ei millään pahalla näitä muita Pokemonia kohtaan, mutta jos nyt ihan itsekkäästi ja strategisesti ajatellaan, niin JM on meidän ainoa vaihtoehto. Mikä on myöskin tämä synkkä totuus. Vaikka mä en yleensä tykkää tästä politiikasta, että raidataan vaan yhdellä Pokemonilla koko pelin läpi, mutta joo. Nyt siis Claire ei suostunut antamaan meille merkkiä. Mä en muista minkä niminen se merkki oli, koska Claire on bitch. Ja meidän täytyy mennä Dragon's Denniin noutamaan se ja tekemään semmonen jännä testi. Siellä on pari semmoista papparaista, jotka heittää semmosia haluatko miljonääriksi kysymyksiä, niin kymysyksiä, niin mennään sitten sinne ja... tähän tosiaan tarvitaan Whirlpoolia ja sit mä opetin sen Petulle. Magikarpeesta ei oo mitään hyötyä, paitsi jos ne päättyy lautaselle. Onkohan lohenmakusia, en tiedä. Olispa lohenmakusia, koska lohi on hyvää, kermalohi on saatana hyvää. Mitä vittua mä teen, mä misklikkaan koko ajan, miksi mä puhun näin nopeasti, en tiedä.
Tota noin, heti sieltä tulee stalkerin väijytys ilmeisesti. Ice punch in your butt. Ja toitakin hervottoman paljon damagea, se taisi tehdä 2 kertaa Dragon Ragen. Mikä aina tota aiheuttaa, oliks se 40 HP verran damagea vai oliks se 40 HP vai 20, eikä se nyt 20 ollut, olis vähän enemmän, ei varmaan 40. Mä en halua dealata magikarppien kanssa, mä en jaksa käyttää tätä maxrepeliä myöskään. Meillä on vain yksi maxrepeliä. Mä voin tässä tosiaan käydä ostamassa niitä hiukan. En jaksa teitäkään vastaan otella, koska ei vaan jaksa. Whirlpooli pois tieltä. Pitäisikö meidän käydä siinä hurrikaanisaarilla, eli siis... Mä en oikeesti muista, oliko ne Whirlpool Island? Siellä, missä tota... Siinä tota Cyanwood ja Olivine Cityn välissä. Pitäisikö meidän käydä niissä luolissa? Jaa, en tiedä. Mut tota, tää siis tosiaan on Dragon Shrine. Ja täällä on tämmönen pieni testi nyt vuorossa. Ja mun täytyy sanoa, että mä tykkään tän huoneen designista. Tää on jotenkin tosi siisti. Siistin näköistä täällä. Hyvä nähdä sinut täällä. Sinun ei tarvitse selittää, miksi olet tullut tänne. Claire lähetti sinut tänne. Eikös vain? Tuo tyttö on niin kätevä. Mä saan aina niin random ajatuksia, kun mä luen ton lauseen. Ai ihan kätevä vai? Joo. Sitten on vielä tämmösiä vanhuksia. Joo, ei mitään. Anteeksi, että olen tällainen. Tapan itseni huomenna. Olen pahoillani, mutta... Mun täytyy testata sinua, älä huoli, tämä ei satu. Älä huolehdi, sinun tarvitsee vain vastata muutamaan, haluatko miljonääriksi kysymykseen. Oletko valmis? Mitä Pokemonit ovat sinulle? Ja mä vastaan nyt silleen, kuten mä ite vastaisin. Eli en yritä olla mikään superhyvis, enkä superpahis, vaan oma itteni, eli MK ja silleen, kuten tiedätte, niin... Pokemonit ovat minulle ystäviä. Tai oikeastaan kamuja. Että friend ja pal, hän eroaa silleen, että kamu ja ystävä, mutta niin. Oh, minä ymmärrän. Mikä auttaa sinua otteluiden voittamisessa? Cheating, no ei vaan siis strategia oikeastaan. Oh, minä ymmärrän. Minkälaisia ottelijoita vastaan? Voit tapella tai minkälaisia kouluttaja vastaan? Ihan ketä tahansa. Meillä on JMA. Voitetaan kaikki. Mikä on sinulle tärkeintä Pokemonin kasvattamisessa? Mä sanoisin, että tieto, eli knowledge. Vahvoja Pokemonia ja heikkoja Pokemonia. Kumpi on tärkeämpi? Molemmat, koska mä tykkään myös tietyistä heikoista Pokemoneista. Muutamina esimerkkeinä. No siis, mä en tiedä voiko Archeopsia sanoa oikeastaan heikoksi. Kun silloin puolet HPsta tai alle, niin sit se on aika heikko. Ja Basculinista tykkään ja Minchinosta ja Chinchinosta aika paljon. Niin mä sanon molemmat. Sinä välität syvästi Pokemoneista. Hyvin vaikuttavaa. Älä kadota tuota sinun uskoasi. No kiitos. Päästäänkö me nyt menee täältä? Sieltähän tulee tämä vanhuksien kätevä tyttö. Tämä heidän auttava kätensä. Joo, olenpas hiljaa. Joten miten se meni? Eikä tarvitse edes kysyä. Heiluttaa hiuksiaan sivuun. Sinä epäonnistut etkäs vain. Mitä? Sinä pääsit läpi? Mitä vittuu? Ei voi olla. Näin ei voi olla, koska sinä valehtelet. En minäkään ole päässyt läpi. Se johtuu siitä, että olet niin vitun paska. Claire! Tämä lapsi on ainoa luokkaansa ja taitoa ja henkeä löytyy. Sulta kuitenkaan ei löydy sellaista. Joten annetaan nyt vaan tää racing... Ei racing vaan. Rising badge. Nousemusmerkki. Ylösnousemus on tapahtunut! Ja Receive the Rising Badge, ja nyt me pystytään käyttämään Waterfallia, joka me löydettiin Snowpatista, ei siis Icepatista. Snowpat, joo. Claire. Olet aivan älyttömän paska, en tarvitse enää sinua. Et ole enää huorani. Joo. Toi oli vähän semmoista, mitä ei olisi tarvinnut sanoa, eikö? Vaikka me pystytään mennä tästä läpi? No jaha. Jahas. Niin. Odota. MK! Anteeksi, että olen ollut näin. Bitch! Mutta sinä saat nyt TM24, joka on Dragon Breath, muistaakseni. Kyllä. Me ei oikein tehdä siellä paljon mitään, mutta kiittynyt kumminkin. Ja tuolla
perällä taitaa olla... Dragon Fang, mutta me ei tarvita sitä mihinkään. Jos me taas mennään surffille eteenpäin, niin siellä on toi Dragon Fang. Ja... sillähän saa Seedrasta Kingdran. Muistaakseni, mä en tiedä oliko se sille, että piti vaihtaa jonkun kanssa, niin sit kehittyy siinä vaihossa sitä se Kingdra, mut nää mä ainakin muistaisin, että onks meillä escape ropea? Kyllä meillä on nyt kaksi, mä en oo käyttänyt missään kertaakaan vielä tätä. Joo, Professor El, minä tuen Labraan. Hyvinkin nopeasti. Ja nyt siis tosiaan, liiga on seuraavaksi vuorossa. En ois oikeastaan jotenkin uskonut, että me oltais selvitty kasisalista. Mulla oli niin korkeat odotukset sitä kohtaa, mut aika easy nyt kuitenkin oli, kun ajatellaan. Niin sinähän et ole ilme, mä oon siinä tietenkin. Terve MK. Minun tutkimukseni menevät hyvin, no sanon hyvä homma. Sanon nyt Master Ball. Sekin erittäin jees. Mutta koska me ei voida käyttää legendaarisia, niin sinänsä vähän perseestäkin. Mutta, joo. Tosiaan liiga tulee vastaan. Sinänsä vähän odottamatonta kai, jos ollaan rehellisiä. Mutta meidän äiti on, ja onhan hän täällä kuitenkin. Tervetuloa kotiin, yrität kovaa, minä näen sen ja... Is this about your money? Kyllä. Saved held. Hitto, me ollaan säästetty paljon rahaa. Pystyyks tää meidän äiti parantaa meidän Pokemonin? Sitä mä nyt tässä haen oikeastaan. It's not about money. Is daylight saving time over? Damn. Jaha, okei. Eli meidän pitää nyt ilmeisesti käydä nopeasti jossain Pokecenterissä. Mä en jaksa mennä ton ruohon läpi. Tehdään nyt vaikka vaan näin, että käydään tässä centerissä nopeasti ja mennään sitten New Barktownin takas. Ja ensi jaksossa mennään sitten Pokeliigaa kohti näillä eväillä, mitä meillä nyt on. Että saa nähdä, että miten me tullaan pärjää siellä. Kova luotto on JMAan tosiaan. Mut niin, toivottavasti tykkäsit jaksosta, se olis morjens.